ja naisten keihäänheitto Tuula Laaksalo. Siellä heitetään ensimmäistä kierrosta Tuulan ensimmäinen eliittikisaheitto. Tänä iltana Lahdessa kantaa tuonne 65-66 metrin nurkille. Sehän oli loistava avaus. Aivan erinomainen. Tuula on nimittäin heittänyt tällä kaudella 65-28. Ja siitä tulee varmasti lähelle niitä lukemia oleva tulos. Tuohon tauluun. Tuula Kaarina. Siis 65-28 on mennyt tällä kaudella. Tuulahan voitti Suomen mestaruuden Hämeenlinnassa. 66-62. 66-62. Erinomainen, aivan erinomainen tulos. Tuulan ennätys on 67-40. Ja nyt on Tuula Laaksalon vuoro heittää. Ja hänellä johtotulos siis 66-62. Los Angelesin olympiakisojen nelonen. Matkalla Soulin. Olympiatulihan on jo lähtenyt ja laskeutunut tänä päivänä Etelä-Korean eteläosassa olevalle Jeju-n saarelle, josta sitten kulkee monien tuhansien juoksijoiden juoksuttamana siksakkia kohti olympiakaupunkia. Sinne 62 metrin nurkille vajaa meni tuo heitto. Riuska repäisy noin, mutta ei paranna. ...69-92 oli vain tuo heitto. Ja yliastuttu jälleen. Sitten Tuula Laaksalo. Johtotulos edelleen se 66-62. Sitten oli yliastuttu. Ja siellä on Lillak repäissyt 66-38 tässä välillä, joten tyttöjen kesken syntyy kova kisa. Ai ai, kun oli vaatimaton keihäskaari. Se raapaisi pilviä ja putosi sitten ihan pikkana alas. Tässä vielä uudelleen hidastettuna Tuulan heitto. Se nousee korkeuksiin ja putoaa pystysuoraan alas pitkälti alle 60 metrin. Laaksalo Tuula on heittovuorossa ja edelleen sitkeästi se 66-62 pitää pintansa, mutta niilläkin Tiinalla oli jo mahtava heitto. Metrin verran sektorista ohi 70 metrin merkin viereen. Nyt Tuula. Noin. Mutta. Jaa, kyllä se hyvänäköinen heitto oli 63 metriä suunnilleen. Ihan kelpo heitto. Kytky. Vetoaskeliin, sitten voimakas pönkkäys vasemmalla jalalla ja 63 metriin kutakuinkin. Kyllä, 63-24.